Tosiaan mun tavoitteena on nyt kertoa tuosta tuotteen merkinnästä ja ohjeista. Ja näihin kuuluu jäljitettävyys, CE-merkintä, muut tämmöiset pakolliset merkinnät, standardeista tulevat vaatimukset, ohjeet. Ja sitten mä kerron ihan lyhyesti lopuksi meidän tuommoisesta pienestä kampanjasta, joka me suoritettiin tuossa kevätpuolella juuri näihin merkintöihin ja ohjeisiin liittyen. Ja kaikissa, tai oikeastaan ei ihan kaikissa, mutta tämä esitys koskee lähinnä näitä NLF-mukautettuja tuotelainsäädäntöjä, eli mihin kuuluu aika moni näistä meidän tuotedirektiiveistä, mutta sitten on olemassa ihan tämmöisiä peruskuluttajatuotteet, joilla ei ole olemassa mitään tämmöistä omaa direktiiviä, niin niissä ei ole ihan näin tarkasti kaikkia vaatimuksia sanottu. Eli tämä on tämmöinen koko esitys on tämmöinen yleistetty versio tästä, ja sitten tietenkin aina jokaisessa tuotelainsäädännössä on sitten vielä omat metkunsa tai omat, mikä antaa lisänsä tähän, että esimerkiksi mä kerron seuraavaksi näitä jäljitettävyysvaatimuksista, niin ne ei ihan kaikissa, mutta suurimmassa osassa ne on sanottu näin. Eli jäljitettävyysvaatimus on tämä tämmöinen perusvaatimus, joka on hyödyllinen markkinavalvontaan, mutta toki myös sitten tuotteen valmistajalle. Ja nämä jäljitettävyystiedot auttaa valmistajaa tuotteiden jakeluketjun valvonnassa, mutta sitten toisaalta nämä auttaa myös markkinavalvontaviranomaisia kohdistamaan tätä markkinavalvontaa oikein, ja me saadaan sitten heti siitä tiedot, että ketä tästä tuotteesta on vastuussa. Ja näihin jäljitettävyystietoihin kuuluu tämä tuotteen yksilöintitiedot, eli tyyppi, erä tai sarjanumero tai muu merkintä, jonka avulla tämä tuote voidaan tunnistaa. Sen lisäksi vaaditaan valmistajan nimi, valmistajan rekisteröity tuotenimi tai tavaramerkki sekä osoite. Ja tämä osoite tarkoittaa ihan tämmöistä fyysistä osoitetta, eli mikään postilokero-osoite ei tähän käy. Ja sen lisäksi, että siinä tuotteessa on nämä tyyppierä, sarjanumero ja valmistajan nimi, niin jos tuote on tehty EUn ulkopuolella, niin siinä täytyy löytyä myös maahantuojan nimi, josta voidaan sitten tietää, kuka on ollut se vastuullinen maahantuoja Euroopassa tälle tuotteelle. Ja sillä täytyy myös olla itse se maahantuojan nimi, rekisteröity tuotenimi tai tavaramerkki sekä osoite. Ja tätä maahantuojan nimeä ei tietenkään tarvita siinä tapauksessa, että se tuote on valmistettu Euroopassa, niin silloinhan tällä tuotteella ei ole Euroopassa maahantuojaa. Ja sen lisäksi kannustetaan ilmoittamaan verkkosivuston osoite postiosoitteen lisäksi, mutta tämä ei ole mikään pakollinen vaatimus, mutta aika monesta tuotteesta se jo löytyykin. Ja tässä on nyt ihan tämmöinen meidän kuvitteellinen pesukoneen tyyppikilpi, jossa on sitten tiedot tästä valmistajasta, maahantuojasta ja sitten siellä on tavaramerkki ja tyyppitiedot ja sitten siellä on muutamia muita tietoja, mitä vaaditaan tuotteelta. Ja sitten tietysti kun Mika jo tuossa kertoi tuosta EU-vaatimusten mukaisuusvakuutuksesta, niin se valmistaja, joka löytyy tästä tuotteesta, niin sehän on tietenkin sama, joka löytyy sieltä EU-vaatimusten mukaisuusvakuutuksesta. No, näiden jäljitettävyystietojen lisäksi näissä direktiiveissä, jotka vaatii CE-merkintää ja DOCia, niin se CE-merkintää tähän tuotteeseen tulee laittaa. Ja niin kuin se EU-vaatimusten mukaisuusvakuutuksesta kerrottiin, että kun se kirjoitetaan, niin silloin tuote täyttää kaikkien siihen sovellettavien vaatimukset. Eli se on kaikkien niiden direktiivien mukainen, joihin sitä CE-merkintää sovelletaan.
niin tämä CE-merkintä tietysti voi pistää tuotteeseen vain siinä tapauksessa, että nämä kaikki vaatimukset täyttyy ja vaatimusten mukaisuuden arviointimenettelyt on saatettu loppuun. Ja se CE-merkintä on kiinnitettävä aina ennen kuin se saatetaan se tuote markkinoille ja tai otetaan käyttöön. Tämäkin riippuu vähän direktiivistä, että saatetaanko tuote markkinoille vai otetaanko käyttöön. Että nämä osahan vaatimuksista esimerkiksi koneissa ja ATEXissa ihan riittää, että se otetaan se käyttöön ilman, että se laitetaan markkinoille, niin CE-merkintä tulee kiinnittää. Ja jos sitä CE-merkintää tai sitä tuotetta ei koske mikään direktiivi, jossa vaaditaan CE-merkintää, niin silloin sitä CE-merkintää siihen tuotteeseen ei saa kiinnittää. Sitä ei kuulu kiinnittää niin sanotusti varmuuden vuoksi. Ja CE-merkintä on merkintä, jolla on tämmöisiä muotovaatimuksia ja korkeusvaatimuksia, eli se vähimmäiskorkeus on 5 mm ja se kuuluu olla sellainen, että toi C:n jatkokaari ja E-kaari toisensa leikkaa. Eli jos välillä tuotteessa näkyy semmoisia C:tä ja E:tä, jotka on vähän niin kuin litistetysti lähempänä toisiinsa, niin se ei ole CE-merkintä, niin kuin lain tarkoittama CE-merkintä. Ja näitä mittasuhteita ei tosiaan saa muuttaa. Se on kiinnitettävä tuotteeseen näkyvästi, helposti luettavasti ja pysyvästi. Ja jos ei se ole mahdollista siihen tuotteeseen esimerkiksi koon perusteella tai läpinäkyvyyden perusteella laittaa, niin sitten se täytyy löytyä pakkauksesta ja mukana olevista asiakirjoista. Ja tietyissä direktiiveissä vaaditaan, että ilmoitettu laitos osallistuu tuotteen vaatimustenmukaisuuden arviointiin. Ja jos tämmöinen vaatimus on, niin silloin tuon CE-merkinnän yhteydestä täytyy löytyä sen ilmoitetun laitoksen tunnusnumero. Ja sitten ihan taas tietyissä direktiiveissä, kuten esimerkiksi kaasulaitteella, niin siinä pitää myös löytää tuon CE-merkinnän ensimmäisen kiinnittämisvuoden 2 viimeistä numeroa. Tähän oli aikaisemmin myös pienjännitedirektiivin vaatimuksena, mutta siitä se puhui. No CE-merkin lisäksi suurimmassa osassa direktiivejä on sitten muitakin merkintöjä, joita siihen tuotteeseen vaaditaan laitettavaksi. Ja tässä on nyt ihan esimerkkeinä tiettyjä asioita. Eli energiaan liittyvillä tuotteilla on tämmöinen energiamerkintä, sitten sähkölaitteilla, elektronisilla laitteilla on tämmöinen erilliskeräysmerkintä. Sitten jos tuotteessa on akkuja ja paristoja, niin sitten on tämmöisiä raskasmetallisisältöjä osoittavia merkintöjä tai akkujen kapasiteettimerkinnät. Koneesta vaaditaan, että näiden jäljitettävyystietojen lisäksi siinä on koneen nimi ja rakennusvuosi. ATEXissa vaaditaan myös rakennusvuotta ja sitten tämmöisillä tiettyä melua aiheuttavilla koneilla vaaditaan tuo taattu äänitehotaso. Nämä on tämmöisiä merkintöjä, jotka tulee sieltä lainsäädännöstä ja ne täytyy tosiaan kiinnittää sen CE-merkin lisäksi. Muita sitten tämmöisiä pakollisia tietoja, joita tuotteessa täytyy antaa. Nämäkin on lainsäädännön edellyttämiä. Tämä ei ole mitenkään kattava lista, vaan tässä on esimerkkejä niistä rajoituksista tai merkinnöistä, joita vaaditaan. Niin on tämmöiset ikä- tai kokorajoitukset, eli että onko joku, että leijulaudalle ei saa mennä, kun se ei kestä kuin 80 kiloa asti, tai trampoliinilla ei saa hyppiä kuin 100 kiloa asti, tai onko tuote tarkoitettu minkä ikäiselle. Sitten tärkeä tieto tietysti on myös, että onko se tarkoitettu sisä- vai ulkokäyttöön, onko tarkoitettu ammattilaiskäyttöön, onko laitteen asennus luvallista vai pätevyyden omaavalle sähköalan ammattilaiselle. Jos laite ei sähkömagneettisen yhteensopivuutta näiden EMC-ominaisuuksien vuoksi sovellu käytettäväksi asuinalueilla, niin se täytyy olla tiedossa.
tarvitaanko laitteen käytössä henkilösuojaimia ja saako esimerkiksi jollain tietyllä uimarenkaalla tai jollain muulla lelulla, että sitä saa käyttää vain aikuisen valvonnassa. Osa näistä kahdesta edellisestä tiedosta täytyy olla jo nähtävillä ennen kuin se tuote laitetaan markkinoille. Esimerkiksi näillä energiamerkinnöillä suunnataan sen laitteen niin kuin ostajan, että se ostaisi niin kuin vain energiatehokkaampia tuotteita, niin se tarvitsee tietää jo ennen kuin sitä ostetaan, että mikä sen energiatehokkuus on, tai jos laite ei EMC-ominaisuuksien vuoksi sovellu käytettäväksi asuinalueella, niin se täytyy tietää jo etukäteen. Nämä asiat voi kertoa pakkauksessa esimerkiksi, tai jos tuote ei jostain syystä myydä pakkauksessa, niin se tieto täytyy olla jotenkin muuten kerrottu ennen sitä ostotapahtumaa. Tuo näitä omia merkintävaatimuksia, niin jokainen standardi tuo melkein niitä merkintävaatimuksia lisää. Eli näissä laissa ei ole kovin yksityiskohtaisesti kerrottu sitä, mitä siinä tuotteessa täytyy lukea. Ja nämä yksityiskohtaisemmat tiedot onkin niissä tuotestandardeissa. Eli valmistajalla on kyllä tosi suuri vastuu siinä, että kun se tekee tuotetta ja tuo sen markkinoille, että se on ensiksi kahlannut läpi sen, että mitä lainsäädäntö vaatii, ja sen lisäksi sitten vielä katsoa, että mitä standardeissa vaaditaan. Ja tämä onkin ehkä se syy, miksi Tukesilla ei esimerkiksi ole antaa kattavaa listaa jokaisen laitteen vaatimuksista, että mehän ei olla niiden tuotteiden valmistajia ja eikä sitä kautta ihan kaikkia vaatimuksia välttämättä tule apteekin hyllyltä. Niin tässä on nyt esimerkkejä siitä, mitä vaatimuksia tästä standardeista voi tulla. Ja tässä on nyt ensiksi sähkölaitteelta. Sieltä on kerrottu nimellisjännitettä, taajuutta, tehoa, virtaa, kotelointiluokkaa ja mahdollisia käyttörajoitteita, kuten että ei saa peittää tai että kuinka kauan tätä tehosekotinta saa käyttää niin kuin yhtäjaksoisesti, että milloin pitää tauko. Tai sitten koneesta, että mikä on sen nimelliskuorma tai koneen massa. Nämä ovat vain esimerkkejä eikä mitenkään kattava lista. Eli ihan jo jokaisessa sähkölaitetuotestandardissa on omat tiedot, mitä siitä tuotteessa pitää kertoa. No sen lisäksi sitten, että kun valmistaja tietää, mitä tuotteessa pitää kertoa, niin sitten on vielä lisäksi nämä ohjeet. Ja tuotteiden mukana tulee olla ohjeet, eli turvallisuustiedot sekä asennus-, käyttö- ja huolto-ohjeet, jotta tuotetta osataan käyttää turvallisesti ja käyttötarkoituksensa mukaisesti. Niiden on oltava selkeitä, ymmärrettäviä ja helppotajuisia. Ja käyttöohjeet tulee olla, kun Suomessa ollaan, ne täytyy olla suomeksi ja ruotsiksi. Ja ihan kaikkia ohjeita ei tietenkään tarvitse kertoa sanallisesti. Eli jos on käytössä tämmöisiä ohje- ja varoitusmerkintöjä, niin toki niitäkin saa käyttää. Ja nyt taas jokainen lainsäädäntö ja jokainen standardi antaa omat vaatimuksensa sit näissä ohjeissa ja mitä siellä täytyy olla. Eli valmistajan täytyy kahlata taas ne tuotestandardit läpi ja katsoa, mitä niissä pitää kertoa. Ja ihan kaikkia ohjeita ei tarvitse antaa paperimuodossa. Tämäkin tietenkin riippuu taas, että mikä lainsäädäntö on kyseessä, mutta osa niistä voidaan antaa sähköisesti tai sitten esimerkiksi CD-nä sen tuotteen mukana, jos siinä erityislainsäädännössä ei toisin säädetä. Tästä yleensä on esimerkkinä kamera, eli sen kameran mukana pitää olla ohjeet, jotta sitä tuotetta osataan käyttää turvallisesti ja oikein, mutta ihan kaikkia hienosäätöasioita ei niistä paperiohjeista välttämättä tarvitse kertoa, että ne voi sitten vaikka löytyä jostain nettisivulta. Mutta paperiversio on kuitenkin
kuluttajien pyynnöstä aina saatavilla maksutta. No sitten me todellakin toteutettiin tuossa maaliskuun alusta juhannuksen tämmöinen kampanja meidän tällä sähkötuoteryhmässä, jossa me sitten tarkastettiin erityisesti näitä tuotteiden merkintöjä ja ohjeita sinä aikana hankituista markkinavalvonnan yhteydessä hankituista sähkölaitteista. Ja koska nyt oli keväällä tämmöinen vähän erikoinen aika, niin toi otanta oli nyt sitten tällä kertaa 98 tuotetta. Ja tässä on nyt ensiksi kuva siitä, että kun me nämä tuotteet hankittiin, niin oliko niillä suomalainen valmistaja, maahantuoja vai oliko ihan kyseessä tämmöinen jakelija, eli tuotettavaa myyntiin Euroopassa, että se oli sitten Suomessa, että se oli joko valmistettu Euroopassa tai maahantuotu jo aikaisemmin Eurooppaan. Ja yli puolet niistä oli näiden jakelijoiden tuotteita ja 22% oli valmistajia ja 21% sitten tuotteista oli suomalaisen maahantuojan laite. Tässä oli ensiksi tutkittiin näitä jäljitettävyystietoja, eli tuotteen yksilöintitietoja, ja niistä 5 puuttui tuotemerkki ja 6 tyyppimerkintä tai muu yksilöintitieto. Ja nämä tuotteet, joissa puuttu tämä tuotemerkki tai yksilöintitieto, niin ne kaikki tuotteet oli sellaisia, joihin maahantuoja oli sijoittunut Suomeen, eli suomalaisten jakelijoiden tuotteista ja Suomessa valmistetusta tuotteista kaikista nämä tiedot löytyi. No, valmistajan nimi löytyi 75 laitteesta ja osoite melkein yhtä monesta. Ja sitten 32 näistä tuotteista oli sellaisia, joissa olisi pitänyt olla myös maahantuojan nimi ja osoite. Ja tässä olikin sitten selkeästi enemmän puutteita. Eli suurimmasta osasta toi maahantuojan nimi ja osoite puuttui. CE-merkintä puuttui 2 tuotteesta kokonaan, ja nämäkin oli sellaisia tuotteita, joissa maahantuoja oli sijoittunut Suomeen. Eli se tuote ei ollut edes ilmeisesti tarkoitettu Euroopan markkinoille. Ja 2 tuotteesta noin muotovaatimukset eivät täyttyneet. Eli CE-merkintä oli vääränlainen tai liian pieni. No, käyttöohjeesta ei tarkastettu sitä sisältöä, mutta se huomattiin, että noin 2/3 laitteita se suomenkielinen käyttöohje löytyi ja melkein yhtä monesta sitten löytyi ne ruotsiksi myös. Ja nyt tästäkin huomattiin, että pääosin nämä käyttöohjepuutteet olisi niissä laitteissa, joissa tuotteella olisi toi suomalainen maahantuoja, eli niistä yli puolesta puuttuu nämä käyttöohjeet suomeksi ja ruotsiksi. Ja tässä on sitten vielä muutama linkki tuonne Tukesin sivuille ja tuohon Blue Guideen, joka on EU-tuotesääntöjen täytäntöönpano-opas. Eli se on suomeksi semmoinen sininen opas ja se on komission tekemä näistä NL-vaatimuksista. Ja kiitoksia. Oliko kysymyksiä?